Ja oikein paljon tervetuloa taas tänne uuden Nintendo-fanittajan postivideon pariin. Tällä kertaa meille on tullut vaan yksi kirja, mutta ei se mitään. Pääasiat on sentään jotain tullut, mutta joo, suoraan asiaan kun mennään, niin tällainen kirja on tänään tullut. Tässä on oikein pistetty muistilaput tohon noin, että muistutus avataan sitten videolla tohon noin. Oli se kyllä, nyt mä muistan varmasti tämän avata sitten videolla. Siellä vähän kun menin hakemaan näitä postakin, niin vähän se tiskillä oleva se postitäti siinä vähän ihmetteli, että mitä nämä on. Mut avataan tää nytten, muistetaan avata tämä videolla, niin katsotaan mitä tätä löytyy. Tää oli kivan helppo saada auki tää kirja. Täällä on jotain jännää. Se on vähän kiinni tossa teipistä. Okei, paljon paperia löytyy. Katsotaan mitä tätä löytyy. Täällä on... Aloitetaan nyt vaikka tosta, tästä, näin. Katsotaan. Oh my god, tää on iso. Okei. Moi Jolle. On kattonut sun videoita, on 8 vuotta ja on poika. Nimi Severi, mutta mennään asiaan. Mikä on sun ikä? Mut mä tykkään, kun Darmio feilaa sun koko pelailuissa. Ja sit toi koko, kun se on kirjoittu C:llä, niin tossa on, lukee sitten vielä, että ymmärrät kai ton. Ja ymmärrän, se on niinku koko kaikissa pelailuissa. On kuullut, että sun Minecraft-pelailu sujui huonosti, mut mun pelailussa siinä mulla on oma talo, mut missä sä asut ja oon kattonut sun videoita jo New Super Mario Bros. Bors 5. Ja oli mahtavaa lähettää sulle fanipostia ja hyvää päivän jatkoa. Elikkä tällainen kirje. En tiedä näkyykö se kamera kokonaan, kun tää on aika pitkä. Mutta hieno kirje. Tosiaan mun ikä on 19. Se lukee siellä mun videon tiedoissa. Siellä lukee kaikki tällaiset perustiedot. Sitten mä asun Naantalissa, koska tääkin oli lähetetty Naantaliin. Niin tiesit jo sen. Ei se mitään. Ja sitten niin, tosiaan mun Minecraft-pelailu sujuu vähän huonosti, koska mä en oo vaan mikään kovin hyvä Minecraft-pelaaja. Tai se ei niinku mua sellainen kiinnosta. Että sellainen. Mutta sitten joo, kiitos, että oot kattonut New Super Mario Bros. 5 alkaa. Sieltä on vissi moni lähtenytkin, että ilmeisesti siitä tykättiin. Ja New Super Mario Bros. 5-pelailutkin on vissiinkin ainakin joku eka osa. Taitaa olla mun katsotuin video. Että kiitos kaikille siitä. Mutta joo, sitten täällä oli vielä tämä toinen paperi tässä on, että revipaperi. Okei, tästä on niinku teipillä pistetty tuossa noin kiinni. Mä en ihan uskalla sellainen väkivaltaisesti tätä repiä, että katsotaan nyt vähän tälleen siististi koitetaan repiä tämä tästä irti. Täällä on jotain painavaa täällä sisällä, mutta katsotaan, avataan tää nyt loppuun, tai tuleekohan se tulee varmaan sieltä jo pois. Katsotaan. Sieltä tulee taas 2-euronen. Jee! Mä saan lisää pelailurahaa. Siis niinkun Let's Play pelailurahaa, enkä mitään uhkapeliraha. Mä en uhkapelejä itseasiassa oikees jaksa tuolla. Mä en tiedä, joskus silloin 15-vuotiaana ja vähän sitä nuorempana se oli niin coolia, kun meni laivalle, niin sit siellä sai pistää vähän jokeripokeriin kolikoita, mut tälleen, kyllä mä sitä niinku osaan pelata, mut tälleen niinku
tälleen jälkeenpäin, niin ei mua ole niinku kiinnosta se. Koska mä tiedän kuitenkin, että ne on aika niinku huijaus, tai saatte niinku, että se on niin, menee niinku sellainen just se, että niinku, et ei siinä kuitenkaan niinku oikeesti voita mitään, paitsi niinku sillä kuuluisalla aloittelijan tuurilla. Ja itse asiassa hyvä tarina tässä näin, että ainoa kerta, mistä mulla oli hyötyä siitä pelailusta, niin oli kerran tuolla Helsingin laivalla, niin siellä olimme, siellä sitten sain äidiltäni 2 euroa. Menin käyttämään sen. Äitini ihan tiesi, että pelaan siellä jokeripokeria, niin menin sitten pelaamaan jokeripokeria ja voitin sitten sitä 16 euroa, yes! Ja sitten mä menin sitten sillä rahoilla ostamaan The Simpsons movie itselleni, että se oli niinku sellainen, että yeah, free movies, että sellainen, että niinku yleensäkin, kun mä pelaan jotain, niin mä haluun niinku jäädä voitolle, että niinku, tai siis niinku sellainen, että mä lähet, nyt mä saan 16 euroa voiton, niin mä voin päästä vielä lisää voitolle, käytetään ne mun 16 euroa, sitten oho, meneekin nollille, että mä niinku, että jos mä niinku jää jotain vaikka niinku kymminkin voitolle, niin mä lopetan aina sitten siihen, että mutta tälleen, mutta tosiaan ei mulla rahaa tarvi lähettää, mutta niinku kiitos näistä, että näitä on nyt tullut, mitä mun Kickstarter-rahoitus on nyt 4 euroa, oliko se 20 senttiä, mitä mun lähetettiin silloin ekaksi. Taisi olla 20 senttiä, jes, nytten jos saamme 2000 euron pyykin, niin kaikille lahoittajille lähtee, no ei mitään. Ei lähde mitään, ei tämä ole Kickstarter, mutta kiitos kaikista kolikoista ja kiitokset tästä viestistä. Oli kiva lukea. Ja jatketaan tuosta edellisestä sen verran, että tosiaan nyt kun sain ton viime postin kuvattua, niin ennen kuin olin ehtinyt sitä sinne YouTubeen pistää, niin tuli sitten viesti, että eräs toinenkin fani on lähettänyt mulle postia. Niin ajattelin sen nyt sitten tähän liittää tähän perään, että sitten tulee kuitenkin sitten molemmat postit samaan aikaan. Eli tosiaan tuli nyt sitten uutena postina tuli tämän näköinen kirje meille. Tosiaan yksi kirje jälleen kerran, eli nyt on sitten 2 kirjettä tässä postitivillisessä yhteensä. Joten avataan ja katsotaan! Oi kun se avautuu siististi. Täältä löytyy paperia. Yllättävää, että kirjeestä löytyy paperia. Okei, missäs me autetaan? Autetaan tästä. Tosiaan tuli 2 tällaista. Autetaan tästä. Täällä näyttäisi olevan näitä tekstiä. Okei. No niin. Hei Joel, sulkeissa Jolle. Oot mun mielestä tosi hyvä tubettaja. Löysin sun kanavan New Super Mario Bros. Wiin co-opin kautta. Olitte Darmion kanssa hyvä pelipari. Toivottavasti teet Darmion kanssa vielä lisää co-op-pelailuja. Tee ihmeessä pelailu New Super Mario Bros. Uusta. Onko sinulla suunnitelmissa joskus palataan Rayman Legends YouTubeen? Tein sulle tuollaisen fanartin. Toivottavasti tykkäät. Terveisin fanisi. PS, haluan pysyä nimettömänä. Selvä. Kunnioitan sitten toivetta, vaikka en mä tiedä hänen nimeänsä, kun ei kirjoittanut mihinkään nimeä. Mutta joo, fanartti. Katsotaan. Siinä on Jolle ja Darmio. Tää on niinku siis hieno. Tää on niinku ekaks kun mä avasin, tää oikeesti niinku näyttää joltain niinku just joltain joku pelin tällaisen niinku ihan oikealta niinku kuvalta, koska siis niinku noi viivatkin on niinku tosi selkeitä. Ja nyt Nintendo fani tään taidearvostelunurkkansa. Äärivävä viivat ovat selkeitä ja väritys on todella tasaisesti tehtyä ja mutta joo, todella hieno jälleen kerran. Kiitos lähettäjälle, koska siis toi värityskin, mä en osaa värittää noin. Kuulostaa oudon, mutta jos mä väritän puuväreillä, niin siellä näkyy aina ne niinku väritysrajat sellain. Kyllä niinku totta kai nyt tässäkin näkyy ne väritysrajat tolleen, mutta siis niinku mun näköisesti selkeästi, että nyt se kynä on mennyt tossa asennossa näin, koska siis niinku tää on niinku tasaisesti väritetty. Mä en pysty tekemään niin. Että hieno. Kiitos oikein paljon. Ja täällä oli tosiaan näitä asioita vähän vielä, mistä voisin puhua. Eli
tosiaan kiva, että tykkäät Go-pelailusta, moni on niistä tykännyt myös. Toivottavasti tehdään Darmion kanssa lisää Go-pelailuita, niin itse asiassa meillä on työn alla yksi pelailu. Se on vähän sellainen, että mä en ollenkaan tiedä, koska se tulee. Koska ja mä en ole sit vielä valmis niin oikein puhumaan, että mikä se on, ja siihen saattaa mennä vielä tosi kauan, että se tulee ulos, koska siis ekan ja toisen osan välillä meni 4 kuukautta. Me kuvataan niin kuin se pelu tosiaan niin kuin etukäteen, niin kuin, että me kuvataan se, ja sitten me pistetään se niin kuin säännöllisesti YouTubeen, ettei tule koskaan Rayman Legends, siis, ei kun Rayman Origins siis. Rayman Origins, siis, jonka Pati Darmion kanssa, niin se oli tosi paljon, tai se oli ärsyttävää munkin mielestä, varmasti teidänkin mielestä se, niin kuin, että yhtäkkiä tuli sitten siinä pelolla joku niin kuin kuukauden parin tauko yhtäkkiä, niin nyt mä sitten haluan tehdä niin, että me kuvataan kaikki osat etukäteen ja sitten pistetään ne sellaisen niin kuin säännöllisenä putkena sinne YouTubeen, ettei tule sitten odotusta. Mutta meillä on työn alla jotain, mutta en mä valmis vielä kertoa, mikä se on. Sitten täällä oli kans tämä, että tee ihmeessä pelon Super Mario Bros. Uusta, niin saattaa tulla. Mä en tiedä ollenkaan, mä oon melkein läpi pelannut sen jo yksin pelinä. Ja sitten tosiaan Darmiolla ja Säköllä on Wii U:t, niin ne molemmat taisi ostaa sen bundlen, mistä tuli Super Luigi U ja New Super Mario Bros. U. Mä en siitä tiedä ihan tarkkaan, kuinka paljon ne on sitä pelannut. Mutta että ei ainakaan blindipelailu tulisi tosta noin meidän kenenkään puolesta, mutta moni on toivonut, niin otan toivet huomioon ja ehkä saattaa tulla joskus. En osaa sanoa. Sitten myöskin että onko sinulla suunnitelma myös pelata Rayman Legends YouTubeen, niin sen mä oon pelannut tosiaan Wii U:lla 100% läpi yksin pelinä. Darmio ja Säkö ei ainakaan mun tietäkseni ole edes koskenut. Tai itse asiassa Säkö on koskenut sen verran, mä oon pelattu Kung Fuuttia, mutta ei ole niinku, ne ei mun tietäkseni ainakaan koskenut siihen sellaiseen, niinku, että ne olisi pelannut sitä niinku tarinaa siinä. Et jos noista kahdesta pitäisi valita, niin sit se olisi Rayman Legendsi, koska ihan sen takia vaan, että se on ainoastaan mä oon pelannut sen läpi. Mutta noin molemmat on kyllä hyviä pelejä, että ehkä saattaa tulla joskus. Mä en ollenkaan sulje mitään pois. Tosiaan nyt tosiaan vähän noissa koop-peloissakin on sit se ongelma vielä, että nyt tosiaan talvella mä ja Säkö mennään armeijaan, niin silloin ei voida kuvata mitään. Sitten Darmio, siitä mä en tiedä, koska Darmio menee armeijaan. Ja sitten sinne muutenkin, sitten armeijan jälkeen mä muutan Lahteen. Säkö, mä en tiedä, Säköllä ei ole vielä mitään niin kuin tietoa, mihin se muuttaa. Ja Darmio näin näkyvin pysyy täällä. Ja sitten se on vähän haasteellisempää niin kuin mennä jonkun luokse ja kuvaamaan. Se on noissa koop-pelailussa tällä hetkellä tällainen niin kuin ongelma. Mutta me yritetään. Sitten on suunnitelmissa kuitenkin, että jotain kouppelailua tulisi kuitenkin aina silloin tällöin. Tosiaan yksi on jo työn alla. Joten sellaista. Mutta tosiaan nämä kaksi kirjaa tuli. Tämä kirjamäärissä tainoisi näyttää vielä tämän näköinen kirja. Eli tosiaan todella hieno piirros. Kiitos oikein paljon. Tässä ovat nämä postit, mitä tänään tuli. Eli kiitokset hänelle, joka lähetti nuo, ja sitten myöskin sille toiselle viime kerran postilähetykselle. Tosiaan, jos te haluatte lähettää mulle jotain postia, niin katsokaa tuo video tuosta noin. Se selittää kaiken, mitä teidän pitää tietää siitä minulle lähettämisestä. Ja tosiaan tärkeintä on se, että ilmoitatte mulle, että mä sitten tiedän, että mennä hakemaan niitä postia, koska noitten mun posti niin kuin tonne laatikkoon tulee. Ja sitten, jos te olette katsoa muita postivideoita, niin tuossa löytyy linkki sinne soittolistaan, joten kiitokset oikein paljon lähettäjille ja kiitokset katselijoille. Ja me nähdään ensi postivideossa ja ensi videoissa ja siinä se on moi!